Hello. Hello. Miten meni? Täydellisesti meni. Missä me ollaan? Me ollaan Hoi-Annissa. Tää on yksi maailman perintö, mikä se on perintökohde. Perintökohteista. Hieno kaupunki. Haluaisitko sinä jakaa ajatuksen, kun nyt meillä saattaa vettä ja meillä oli tarkoitus lähteä tuossa uimaan mereen rantaan ja mitä tapahtui silloin, kun kaikki suunnitelmat muuttui, niin minkälaisilla fiiliksillä me otettiin se vastaan? No me otettiin se vastaan hyvin avoimesti. Ja se on vaan niinkö hyvin puhtaasti. Ottaa se tilanne niinkö haltuun, katso, että näin ja näin ja päästään sitten menemään siitä, että no ei me lähdetäkään pyöräilemään sinne beachille. Ja nyt saattaa vettä ja mennäänkin tuohon suuntaan ja tulee kirjoituspäivä ja maailman täydellisin päivä. Oishan me voitu valita se, että me jäähän marmattaa, että no kun ei me nyt päästy sinne beachille ja mereen uimaan, mitä me on odotettu. Ja sitten olisi mennyt tämä upea, kaunis, taivaallinen sade ja tämä kokemus ihan täysin ohi. Tätä on niin ihana. Meillä on maailman parasta työtä ja kaikki on hyvin, kaikki on tässä. Mikä se mahdollistaa, että se fiilis voi olla oikeasti aina kohdillaan? Mikä on tavallaan se avaisi? No se on se läsnä. Se, että näkee asiat semmosina kuin ne on, just nyt. Ja ne on täydellisinä, koska ne on aina kuitenkin täydellisiä just nyt. Jos takertuu siihen menneisyyteen tai takertuu tulevaisuuteen, niin silloinhan sitä kaipaa jotain muuta kuin sitä, mikä on tässä hetkessä. Se ei minun mielestä on se arvo. Tämä hetki. Eli voiko tässä hetkessä olla edes minkäänlaista niin sanottua kärsimystä, jos käytetään tämmöisiä hurjia sanoja? No tässä hetkessähän ei voi olla. Silloin kun sä et ole tässä hetkessä, niin silloin tulee pelot. Koska pelot on, tai kärsimys tai miten mutta esimerkiksi pelot, niin nehän aina sitä pelkää jotain, mitä voi ehkä tapahtua tulevaisuudessa, mutta eihän tässä hetkessä voi olla pelkoa. Ja tää on tää hetki. Ja tässä on odotusta tulevasta. Jos mä nyt mä voisin ottaa tämän sateenkin vastaan sillä, että en olisi tässä läsnä ja miettisin, että mitä kauheata, entä jos tulee ukkonen, entä jos meillä menee sähkö, entä jos se salama lyö tuohon ja tää talo palaa poroksi. Siinä ei koskaan enää tässä. Siinä vai. Aika simppeliä. Simppeliä se tämä elämä näyttäisi olevan. Rakasta tätä hetkeä. Se on aina täydellinen. Jos sä haluat nähdä täydellistä. Kokea se sellaisena kuin se on. Eikä sitä oikeastaan tarvitse edes arvottaa millään tavalla, kun se vaan on. Ei sen tarvi olla hyvää eikä huono. Se on.